Siellä on muisti kuitenkin ja kertoo joko plus- ja miinuslaskut on mahdollisia. Sitten on muistiinpanot. Muistiinpanot voidaan kirjoittaa ihan tänne. Tehdään uusi muistiinpano. Tässä näette samalla vähän tätä näppäimistön toimintaa. Eli tässä mun versiossa on kytketty pois päältä englanninkieli ennustava, että pystyy suomeksi kirjoittamaan, koska muutenhan se korjaa koko ajan korjaa. Se yrittää korjata suomea englanniksi ja siitä ei oikein tule mitään. Ä ja Ö täältä löytyy sillä tavalla tällä hetkellä vaan, että ään saa täältä. Ja Ö tulee täältä näin kun pitää. Pohjassa. Kuten kaikki muutkin erikoismerkit, niin tulee sitten pohjassa pitämään noita kirjaimia. Ja täällä on shifti. Poistaa backspacea, enteriä, spacea. Täältä saa lisää merkkejä ja tuolta saa vielä lisää merkkejä. Eli ihan täyskokoinen näppäimistö löytyy sieltä. Sitten meillä on iTunes-verkkokauppa, tietysti Applelle rahaa. Tää on maakohtainen. Eli en voi esimerkiksi, jos UK-kaupassa on ilmainen viikon single, niin en voi sitä ladata sieltä tämän kanssa. Se on vähän sääli. Että ei ole maailmanlaajuinen, mutta tää kyllä toimii ihan yllättävän hyvin, että mä voin tästä valita albumin ja mä haluan vaikka nyt ei kuunnella tota. Ja tossa on volume tässä alhaalla sitten. Jos kaikki mä laittaa ihan täysille kuuntelee vähänkin matalampia ääniä, niin sit se särkee, mutta muuten toimii ihan hyvin. Täältä kaupasta voi etsiä ihan top 10. Sitten on ihan etsi. Sitten on mitä sä oot ladannut. Joo, tää ei ole mikään semmonen, jos se tosta koko ajan musiikkia iTunesista, niin ei sille oikein mitään tee. Sitten on ihan tietysti settingsit, mitä meiltä löytyy asetuksista. Ja niitä on ihan hyvä kirjo. Meillä on tässä lentokoneeseen varten moodi. Siis kytkee kaikki yhteydet käytännössä pois päältä. Meillä on wifi. Asetukset. Meillä on palvelun tarjoaja. Käytöstä tietoja. Ääniin voi säätää kirkkautta. Taustakuvaa. Yleisöasetuksissa on esimerkiksi, mitä tapahtuu tämän kaksoisklikkauksesta on kotinappulaan. Sitten on erilaisia asetuksia. Maakohtaisia asetuksia ei Suomeen löydy eikä minkäännäköisiä muuta, joka asetuksia Suomea varten. Joutuu pärjäämään ihan Englannin asetuksilla ja Saksan asetuksilla ja USA-asetuksilla, mitä nyt sitten onkin Ranskassa vissiin vielä. Sähköpostitiliä voi laittaa. Siellä on muutamia valmiita malleja Googlelle ja Gmailille siis ja .macmailille ja Yahoolle ja jotain tämmöisiä. Puhelin, Safarin, iPodin ja sitten on tietysti valokuvien jotain, mitä voi säätää. Sitten itse tää puhelin tässä. Eli puhelin, meillä on joko lista, missä on suosikit. Sitten on viimeisimmät puhelut. Kaikki kontaktit, joita voi selata tällä tavalla heittelemällä. Tai sitten on mahdollista täältä sivusta niin mennä ihan aakkosittain niitä äkkiä pikaselata. Sitten voi tietysti ihan vanha-aikaisesti painaa numeron. Sitten meillä on voicemail, mutta Suomessa kun voicemailia ei tue yksikään operaattori, niin kun sitä painaa, niin ei tapahdu mitään. Se todennäköisesti yrittää ottaa sinne yhteyttä, mutta ei saa, niin se ei tuo sitä näyttöistä tähän esille, missä voisi niitä selata. Mutta se ei oikeastaan ole mikään kauhea menetys.
Sitten on sähköposti. Tää on nyt mulla Gmaili. Se näyttää täällä kaikki, mitä mulla on Gmailissa tilejä. Se toimii ja sähköpostihan avaa liitteitä, että se on ihan kiva. Se on ihan kiva. Avataan vaikka tuolta tommonen kuva. Ja tässä voi kans zoomailla näin. Katsella. Sitten on Safari-selain. Selain on oikein kiva. Se toimii ihan avaa kaikki normaalit web-sivut. Ei ole siis mikään verkko. Tätä tuommoinen puhelinversio netistä. Tässä on Google-vakiohakuna. Siinä voi vaihtaa myös jonkun muun, miten sitten itse tykkää. Tämä nyt vaikka Mattia taas. Wifi-verkossa toimii kohtuu nopeasti, riippuen tietysti myös pikkasen sivustosta. Et mitä raskaampi sivusto, niin sen kauemmin menee avata ja mitä enemmän kuvia sun muita systeemejä. Adoben Flash Playeria tähän ei saa. Et se on iso miinus tällä hetkellä, mutta sen kehityksestä nyt on kauheasti koko ajan juttua. Et seuratkaa verkkoa, jos siitä haluatte tietää. Uskon kyllä, että tulee jossain vaiheessa tälle ehdottomasti. Että esimerkiksi YouTube toimii tässä ihan verkkosivunakin ja näin poispäin. Tällä hetkellähän se ei näytä niitä videoita, mutta muuten näyttää kyllä koko sivu. Ja tässä voi avata lisää sivuja. Ihan niin monta oikeastaan. En tiedä mikä tässä on raja. En ole vielä saanut avattua niin montaa, että olisi tullut raja vastaan näissä sivuissa. Avataan nyt tonnekin jotain sitten. En ole päässyt vielä tätä testaamaan GPRS:llä enkä Edge-verkolla, mutta hyvin paljon riippuu sivusta, että mitkä on latausajat. Et esimerkiksi kun on tällaisia mainoksia, niin, jotka ei ole pelkästään siis kuvia, niin se kyllä kestää. Se kyllä kestää. Mutta kyllä sieltä tulee ja se on ihan oikeasti koko se sivu. Että ei ole mitenkään huonompi versio ja toimii itse asiassa erittäinkin kiitettävästi. Että tykkään kyllä. Jos haluan zoomata vaikka tonne, niin kaksoisnapautus, niin se zoomaa sinne silleen fiksusti. Ja jos tulee ikkuna, niin se avaa suoraan uuden ja tuo sen siihen.